Sä oot muuten juontanut Tubeconissa mut lavalle. Niin on. Se on ensimmäinen keikka tai veto, kun mä oon koskaan esiintynyt artistina. Se biisi oli tullut edellisen päivänä ja mä oon katsonut sen videon varmaan 100 miljoonaa kertaa, kun sä oot silleen Tuure Boelius esittää kappaleen Eikö sä hävitä, joka on muuten Spotify-lista 1 tänään. Mä alkaa melkein itkettää, kun mä ajattelen sitä. Koska se on niinku, tai nyt mua alkaa itkettää, mutta se on niinku, se on silleen, siitä on niin kauan aikaa, mutta mä silleen niinku, mä tiedän, että se oli silloin niinku mulle silleen maailman siistein asia ja silleen, ja se kaikki on alkanut siitä. Siinä ajassa, siinä niinku suuressa palossa ja siinä niinku älyttömässä naiviudessa on jotain sellaista niinku, siinä on jotain paljon aidompaa, mitä mä tunnistan olevani vaikka tänä päivänä. Mm.